Vikku ja vikku sekka. Kurssit sammuu, korona kun puhkuu, puhkuu, puhkuu. Töitten alle opistomme hukkuu, hukkuu, hukkuu. Tip-tap, tip-tap, tipe-tipe, tip-tap, tip-tip-tap. Verkkokurssi tarjoaa meidän väki, Zoomistansa sen jo tonttu näki. Tip-tap, tip-tap, tipe-tipe, tip-tap, tip-tip, tap-tap-tap. Työpöydän ääreen kurssilaiset rientää, kurssilaiset. Silmät syövät näyttökuvaa pientä, kuvaa pientä. Tip-tap, tip-tap, tipe-tipe, tip-tap, tip-tip, tap-tap-tap. Näppäintä on siinä monenlaista, monenlaista. Kuiske kuuluu, onko mikki päällä, mikki päällä. Tip tap tip tap tipe tipe tip tap tip tip tap tap tap. Sitten leikitellään kameralla, kameralla. Kunnes miittin katkee sattumalta, sattumalta. Tip tap tip tap tipe tipe tip tap tip tip tap tap tap. Hiljaa siirtyy opistomme viettään joulun juhlaan. Kotioloihinsa alle kuusen, alle kuusen. Tip tap, tip tap, tipe tipe, tip tap, tip, tip, tap tap tap. Hyvää joulua toivottaa Sastamalan opiston väki.